Moikka ja tervetuloa tämän viikon videoon. Ja tänään 1.7. on mun synttärit. Mä täytän tänään 20. Siis niin kuin kelatkaa ihan oikeesti. 20. Siis niin kuin Herran Jumala. Tätä ikää mä oon pelännyt monta vuotta, koska mä en oo enää 15, en 16, en 17, en 18. Mä en ois 19, vaan nyt yhtäkkiä mä oon niin kuin 20. Pitäisikö mun mukaan nyt yhtäkkiä olla aikuinen? Tai en mä edes tiedä missä aikuisuuden raja menee, mutta jotenkin niinku tuntuu, että kun se ei ala edes ykkösellä, vaan nyt on niinku 20. Herra Jumala, sekin kuulostaa oudolta. Mutta joo, tämän viikon videossa mun synttäreiden kunniaksi mä haluan nyt jakaa vanhana ja viisaana teille elämänohjeita. Ei mä kyllä voi sanoa elämänohjeita. Asioita, joita mä oon tajunnut tässä mun elämän aikana elämästä ja juttuja ja kaikkea niinku tämmöistä mahdollista. Miten näitä sanois? Millä näitä kuvais? Ei näe kyllä mitään elämänohjeita, mutta jotain vastaavia. Eikä mennä vaan saman tien itse videoon. Uskalla sanoa kyllä tai ei. Oli tilanne mikä tahansa, niin uskalla tuoda se sun oma mielipide esille. Ja sano rehellisesti, mitä mieltä sä asiasta oot. Aina löytyy joku, joka ei tykkää susta tai siitä mitä sä teet. Se on voi. Tee asiat ittees varten. Mukavat ja tapahtumarikkaat päivät loppuu aina kesken. Netflixin sarjat on tosi koukuttavia ja niihin saa usein vierähtämään aikaa niin kuin ihan älyttömästi monia tunteja. Se minkä taakse ei jättää, se edestään löytää ja tää pätee tosi monessa asiassa. Jos jätät jotain keskeneräiseksi, niin tosi usein sä löydät sen sun edestäsi. Pidä silmät auki ja oo avoin ja ennakkoluuloton. Kesä menee aina loppujen lopuksi ihan liian nopeasti. Elä hetkessä, koska tää elämä ei tule kestää ikuisuutta ja se mitä sul nyt on just se mitä sul nyt on ja minkä kanssa sä just nyt elät. Kouluruuan suhteen ei ikinä kannata pitää odotuksia korkealla. Tee asiat ittees varten, älä ajattele sitä mitä muut ajattelee susta tai sun tekemisistä. Jos sä tykkäät jostain, tee se. Mikään ei voita matkailua. Matkailu avartaa ja siinä oppii näkemään asiat ihan uudessa valossa. Siinä vaiheessa, kun sun ei yhtään tarvitse miettiä, miten käyttäytyä, miten olla jossain kaveriporukassa, niin sä tiedät, että sä oot löytänyt oikeat ihmiset sun ympärille. Aikuistumisen myötä tuleva vastuu ei ole mun juttu. Aina jos on pienikin mahdollisuus kokeilla jotain uutta, niin se mahdollisuus kannattaa ottaa vastaan ja käyttää. Musiikki toimii aina. Se tekee ihan mistä hetkestä tahansa paremman. Pillitikkareita saa Suomesta ja se on käynyt mulle harvinaisen selväksi tässä yli 250 kommentin myötä. Ja niitä kommentteja tulee edelleen päivittäin. Aina välillä on hyvä pysähtyä ja katsoa taakkeen ja oikeasti kelata, että millaisen matkan on kulkenut, mitä on saavuttanut ja mitä kaikkea on tullut tehtyä. Valokuvia ei ikinä voi olla liikaa. Jokaisessa ei tarvitse pitää, mutta kaikkien kanssa pitää tulla toimeen. Sä et ikinä tiedä, kuka tuntee just sen ihmisen, johon sä tavalla tai toisella haluat tehdä vaikutuksen. Te siellä ruudun toisella puolella ootte ihan huikeita. Siinä oli meikäläisen elämän faktat, jutut mitä mä oon tajunnut tässä vuosien varrella. Ja joo, jos teillä löytyy jotain elämän faktoja, jotka puuttuu tästä videolta, niin heittäkää alas kommenttia. Ja muuten, samalla mä haluan tietää, missä teidän mielestä menee aikuisuuden raja. Minkä ikäinen on aikuinen, koska mä oikeesti, silloin kun mä olin joku 15, mä ajattelin, että joo, sit kun mä täytän 18, sit mä oon aikuinen. No mä täytin 18, ei todellakaan tuntunut aikuiselta. Ja silloin mä ajattelin, että sit kun menee se 20 raja rikki, siis toi kuulostaa ihan hirveältä, 20 raja, mutta sit kun se menee rikki, niin sit mä oisin aikuinen. Ja tässä sitä ollaan, musta ei todellakaan tunnu aikuiselta. Niin kertokaa mulle, missä teidän mielestä menee aikuisuuden raja. Laittakaa siitä alas kommenttia. Ja ei kai muuta. Kiitos, että katsotte videon. Muistakaa laittaa peukkuille, jos tykkäsitte. Tilaa kanava, jos et vielä tilannut. Ja alhaalla löytyy se kommenttiboksi. Se on teille. Ja sieltä alhaalla löytyy myös meikäläisen kaikki somelinkit. Käykää ottamassa ne haltuun. Ja me nähdään ensi videossa sosiaasti. Moi moi!